First thing you learn in this business, cover your back. This recording is my insurance. Prison Break oli ensimmäisellä kaudellaan oikein kiva ja viihdyttävä TV-sarja, jonka taso laski kuin lehmä häntä mitä pidemmälle se eteni. Syynä oli juoni, joka muuttui jatkuvasti oudommaksi ja lopussa varmaan käsikirjoittajatkaan ei oikein ymmärtänyt, mistä sarjassa oli kyse. Slovenialainen Zootfly päätti tehdä ekalle kaudelle sijoittuvan pelin, jossa pääsisi seuraamaan sivusta, kuinka Schofieldin veljekset junailee itseänsä pihalle linnasta. Näkökulma on Company Agentin Tom Paxtonin, joka pitää estää pako. Tässä on vähän sama juttu kuin Titanicia katsoessa, kaikki tietää, että lopussa se laiva uppoaa. Sori spoileri. No, Tomppa soluttautuu linnaan, yrittää aikansa puukotella porukkaa selkää ja lopuksi Schofield ja kumppanit kuitenkin pakenee. Peli siis sijoittuu Fox Riverin vankilaan. Osa ajasta käytetään linnan pihalla lonkeen, jonkin verran kuljeskellaan myös sellirakennuksessa, mutta tärkein osa pelistä sijoittuu viemäreihin ja ilmastointiputkiin ja ylipäätään vangeilta kielletyille alueille, joille kuitenkin pääsee luikahtamaan aina kun huvittaa. Genre on jonkinlainen puolivapaan maailman hiiviskely. No, kun Paxton tulee vankilaan, saa oman sellin ja noin 3 pronssista trofia. Jostain ihmeen syystä Paxton on saanut pitää sanelukoneensa, johon äijä sitten lärpättää jatkuvasti jotain storia siitä, mitä on nähnyt ja kuullut ja ajatellut. Sitten lähdetään tutustumaan maisemiin ja naapureihin. Vankilan käytävillä voi tervehtiä jotain nobodyja, mutta tärkeintähän on, että mukana on tuttuja niin kuin Schofield! Yes, sir. Ja vankilanjohtaja Bellic. There isn't any flying under my radar. Ja mafiapomo Abruzzi, hankintapäällikkö C-Note sekä tietysti kaikkien rakastama sosiopaatti T-Bag, jolla on kädet vielä tässä vaiheessa tallella. Vankilassa on aika vähän tekemistä, mutta aina siellä voi lähteä haastamaan riitaa jonkun kanssa ja harjoitella tappelemista. Nyrkkeilyn saa lisää tehoa, kun hakkaa vähän säkkiä, eli reagoi salaman nopeasti ruudulle ilmestyneisiin komentoihin. Jos refleksit ei ole kunnossa, niin voimaa voi hakea myös punneruspenkistä, jossa kehittymiseen vaaditaan vain kärsivällisyyttä ja toimiva kolmionappi. Sitten kun voima on tarpeeksi ja tappelutekniikka hanskassa, niin ei muuta kuin maanalaisiin fight clubeihin, joissa lyödään vetoa ja miestä. Tappelu on yksinkertaista. Rastilla lyödään, neljöllä lyödään kovaa ja R1 torjutaan. Jos käy säkä, niin torjunnan jälkeen pääsee vastaiskuun ja vastustaja viimeistellään painamalla lopuksi kolmiota. Kiva lisä on se, että maassa makaavaa voi käydä monottamassa munuaiseen. Siinä oli sitten kaikki kiva, mitä näissä tappeluissa tapahtuu. Valtaosa pelistä on hiiviskelyä, joka käynnistyy kun Paxton tunkeutuu kielletyille alueille. Tällöin tietysti vältellään vartijoita ja muuta vankilahenkilökuntaa. Joka puolella on hämärää ja kaiken maailman sokerilavoja, joiden takana voi piileskellä ja loikata suojasta toiseen, kun mahdolliset silminnäkijät kääntää päätään. Eteneminen tapahtuu putkessa, välillä joudutaan hipsemään jonkun selän takaa, mutta aina sekään ei ole välttämätöntä. Ennen huoneeseen astumista voi kurkkia ovenrausta, mutta yleensä tää on turhaa. Kaappeihin pystyy piiloutumaan ja sieltä vakoilemaan väkeä ja tietysti ovien tiirikoiminen on olennainen osa jokaisen agentin skillsettiä. Siellä täällä on valvontakameroita, mutta niistä ei ole pahemmin huolta, jos pysyy vähintään 3 metrin päässä niistä, mutta joskus hätiköimällä voi onnistua jäämään kiinni. Paxton osaa myös kiipeillä, kunhan arkkitehti on muistanut sijoittaa keltaisia putkia tai kiipeilytelineitä seinille. Kaikki haaste on onnistuttu näistä osuuksista jättämään pois. Prison Break on tyypillinen lisenssipeli. Siinä on miljöö ja jokunen hahmo lainattu sarjasta ja kaikki muu on lainattu paremmista peleistä. Tärkeisiin kohteisiin zoomaaminen on suoraan Gears of Warista, vaikka välillä kohdennetaan ihan minne sattuu. Interaktiivisuutta haetaan quicktime-eventeillä, mutta niilläkään ei oikein osata tehdä mitään mielenkiintoista. Vankilan käytävillä pääsee kuljeskelemaan, mutta ei Fox Riverissä mitään kätkettyjä aarteitakaan ole löydettäväksi. Juoni seuraa Prison Breakin ensimmäisen kauden tarinaa, eikä Paxtonin osuutta tapahtumiin mitenkään täysin epäonnistuneesti ole esitetty. Juonen käänteet on tietysti ennalta arvattavia, jos sarja on tuttu, eikä tätä sontaa kai kukaan muuten haluaisi pelatakaan. Mutta ei Prison Breakia kyllä viitsi suositella edes sarjan kovimmille faneille. You playing games, Paxton? Not me, boss. Good.